Wall Street Journalin mukaan putkimiehet ovat Amerikan uusi miljonääriluokka. Putkimiehet voivat ansaita yli $100,000 vuodessa jopa taantuman aikana. Tässä videossa näytän, kuinka voit perustaa oman putkiliikkeen ja hakea E2-viisumia muuttaaksesi Yhdysvaltoihin. Jos ei saa mut hyödytä, ei ole ongelma. Voit oppia ammatin ammattikouluissa, ilmoittautua akkreditoituihin ohjelmiin, jotka tarjoavat kattavaa koulutusta harjoittelupaikkoihin, hankkia käytännön kokemusta lisensoitujen ammattilaisten ohjauksessa, verkkokursseilla ja verkkosivustot tarjoavat kursseja perus- ja edistyneisiin putkitekniikoihin. Putkimiehillä on monia tapoja ansaita rahaa kotitalouksien putkialalla. Rakentamisessa uusia putkistojärjestelmiä asennetaan uusiin taloihin tai remonteissa, mukaan lukien vesijohtolinjat, viemärijärjestelmät ja kalusteet, kuten altaat, VCT, suihkut jne. Kun useimmat ihmiset ajattelevat putkimiehiä, he ajattelevat korjauksia, kuten vuotojen korjaamista, viemärien avaamista, rikkinäisten kalusteiden korjaamista tai vaihtamista sekä vedenlämmittimien huoltoa. Lopuksi laitteiden asennus, johon kuuluu astianpesukoneiden, pesukoneiden ja muiden kodinkoneiden yhdistäminen vesi- ja viemärijärjestelmiin. Puhutaan kustannuksista. Yrityksen rekisteröinti maksaa noin $200. Valitse yritysmuoto, kuten osakeyhtiö tai yritys, rekisteröitäessä yrityksesi osavaltiossa. Lisenssit ja luvat maksavat noin $1,000 tai enemmän sijainnista riippuen. Sinun täytyy hankkia putkilisenssi ja tarvittavat luvat. Laitteet maksavat $5,000–10,000 riippuen tarpeistasi. Välttämättömiä työkaluja ovat putkileikkurit, jakoavaimet, tarkastuskamerat ja suojavarusteet. Ruitseton maisuuden tai koronaisonen laitteiden ja vuodenkoneiden kuljettamiseen. Jos haluat ostaa auton ilman rahoitusta, varaudu maksamaan $35,000 tai enemmän. Voit rahoittaa tai liisata luotettavan pakettiauton tai kuorma-auton noin $500 kuukaudessa. Liiketoimintaohjelmisto maksaa noin $400 kuukaudessa pienelle yritykselle. Sijoita ohjelmistoon, kuten Service Titan ajanvaraukseen, laskutukseen ja asiakashallintaan. Vakuutukset maksavat noin $1,500–3,000 vuodessa. Tarvitset vastuuvakuutuksen ja kaupallisen ajoneuvovakuutuksen. Markkinointi maksaa $5,000 tai enemmän kuukaudessa. Tarvitsen ja budjetin mainontaan paikallisesti. Putkialan yrityksen avaamisen arvioidut aloituskustannukset ovat noin $100,000. Ohjelmistot kuten Service Titan auttavat sinua hoitamaan kaikki putkiliiketoiminnan osa-alueet, hallitsemaan ajanvarauksia, tehostamaan ajanhallintaa ja töiden jakamista, automatisoida laskutus, yksinkertaistaa laskujen ja maksujen käsittelyä, seurata varastoa, pitää kirjaa laitteista ja tarvikkeista, parantaa asiakassuhteita, ylläpitää kirjanpitoa ja kommunikoida tehokkaasti, investointiteknologiaan parantaa tuottavuutta ja asiakastyytyväisyyttä, hanki Service Titan tai vastaava ohjelmisto putkiliiketoimintasi hallintaan. Oikean sijainnin valitseminen on tärkeää. Käytä markkinarakoanalyysiä tunnistaaksesi alueet, joilla on suuri kysyntä putkipalveluille, mutta joiden kilpailijat ovat vanhanaikaisia ilman hyvää verkkonäkyvyyttä. Ota huomioon väestönkasvu. Nopeasti kasvavat kaupungit tarvitsevat enemmän infrastruktuuripalveluja, kilpailutilanne. Alueet, joilla on vähemmän putkialan yrityksiä, tarjoavat suurempia mahdollisuuksia. Taloudelliset indikaattorit, vahvat paikalliset taloudet voivat tukea uusia yrityksiä. Isoissa kaupungeissa huomaat, että hyvät putkifirmat kilpailevat keskenään. Voit silti erottua kilpailijoista. Luo erinomainen asiakaskokemus ja kehitä vaivaton asiakaspolku, joka sisältää verkkoajanvarauksen, läpinäkyvän hinnoittelun ja reaaliaikaiset palvelupäivitykset. Voit soittaa videopuhelun asiakkaiden kanssa ymmärtääksesi ongelman ja antaa hinta-arvion ilman, että tarvitsee käydä paikan päällä. Naisten omistamat putkiliikkeet tarjoavat ainutlaatuisia etuja. Miksi? Jos jotkut yksin asuvat, naisensikään voi tuntea olonsa turvallisemmaksi, kun nainen on heidän kotonaan, varsinkin myöhäisillan hätätilanteissa. Naisia pidetään usein luotettavampina ja vähemmän todennäköisinä hyväksikäyttämään haavoittuvaa tilannetta. Naisilla on usein vahvat viestintätaidot ja empaattisempi lähestymistapa asiakaspalveluun. Naisten omistama putkiliike voi erottua kilpailussa korostamalla sitoutumistaan turvallisuuteen ja asiakastyytyväisyyteen ja tarjoaa pidennettyjä takuita työllesi ja viesti niistä. Esimerkiksi antelias takuu ilman korjausta ei maksua voi luoda luottamusta ja korostaa osaamisesi varmuutta. Jos kilpailijasi sulkeutuvat kello 6 illalla, mutta yrityksesi on auki 10, saat paljon asiakkaita, jotka haluavat varata korjauksen normaalien työaikojen jälkeen. Itse katsojista niin ja anna videota hyödyllisenä. Kerro kommenteissa, mistä muista yritystyypeistä haluat oppia lisää.